Oy Kutteraabeella on uusi ajanmukainen teollisuuslaitos Espoon Kivenlahdessa. Tehdashalli, jonka rakentaminen on toteutettu kahdessa vaiheessa, on pinta-alaltaan 8500 neliömetriä. Ensimmäinen rakennusvaihe toteutui vuonna 1975 ja toinen 5 vuotta myöhemmin, eli 1980. Koko tuotanto siirrettiin Espooseen 1981 alussa. Teollisuustontin pinta-ala on lähes 3,5 hehtaaria, joten laajentumisvaraa on riittävästi, samoin pysäköintialueita. Ennen siirtymistään Kivenlahteen työskenteli tehdas Helsingissä Vallilan teollisuusalueella 40 vuotta. Oma teollisuuskiinteistö valmistui talvisodan kynnyksellä 1939. Toiminta aloitettiin vuonna 1929 vuokratussa tehdaskiinteistössä Helsingin Söörnäisissä Oy Autorakenne AB nimisenä. Yhtiön siirtyessä 1933 Kutter-veljesten omistukseen muutettiin nimi Oy Autokorirakenne AB:ksi. Vuonna 1979 yhtiön täyttäessä 50 vuotta muutettiin nimi Oy Kutter AB:ksi. Kutter on vanhastaan tuttu laadukkaiden ja kestävien linja-autokorien valmistajana Pohjoismaissa. Uusi Kutter-kori valmistuu tuotantolinjalta joka toinen päivä. Tämä on eräs niistä päivistä, jolloin uutta autoa tullaan hakemaan. Ennen uuden auton luovutusta teemme hakijoille seuraa ja katselemme, kuinka Kutter-kori valmistuu. Tuotanto aloitettiin aikanaan tällä jousivasaralla. Tehtaan päämitat on 126 metriä pituutta ja 55 metriä leveyttä. Ja hallin sisäkorkeus on... Uuden tehtaan tuotantolinja on hevosenkengän muotoinen ja se käsittää 15 valmistusasemaa. Ensimmäisellä asemalla tehdään alustaan liittyvät työt ja sitten seuraa rakenneosien kasaus. Kehikkokorroosio käsitellään, pellitetään ja varustetaan lämmityslaitteella, jonka jälkeen kori maalataan. Maalauksen jälkeen seuraa sähköistys, lasitus, sisustaminen ja varustelu. Aikanaan oli Kutter tunnettu hyvistä puukoreistaan. Teräkseen siirryttäessä haluttiin alusta alkaen pelata varman päälle ja siksi kiinnitettiin suunnitteluun ja valittavaan rakennevaihtoehtoon suurta huomiota. Kutter 9 teräskoria suunniteltaessa käytettiin hyväksi nykyaikaisia testausmenetelmiä. Korin muotoilussa otettiin aerodynaamiset tekijät huomioon hyväksi käyttämällä tuulitunnelia. Lopputuloksena on ilmavastuksen vähentäminen, joka käytännössä merkitsee huomattavaa polttoaineen säästöä. Lujuuslaskelmia tehtäessä syötettiin lukemat tietokoneelle, joka antoi rakenteellemme luotettavat arvot. Rakennetta testattiin myöskin rasitus- ja lujuuskokeilla. Alusta on ajettu tuotantolinjalle, jonka alkupäässä suoritetaan alustavat mittaukset ja pyörät poistetaan. Mutta eikö alusta voisi liikkua omillakin pyörillään? Jos alusta kulkisi tuotantolinjan alkupäässä omilla pyörillään, aiheuttaisivat vaihtelut rengaspaineissa sen, että autosta saattaisi tulla kiero. Tämän estämiseksi nostamme alustan pukeille, jotka kulkevat lattiassa olevilla kiskoilla. Näin tulee autosta ehdottoman suora. Linja-auto voidaan rakentaa valmistamalla kori joko ajokuntoiselle alustalle tai käyttämällä alustan sijasta komponentteja. Eräs välimuoto on käyttää BR-tyyppistä alustaa. Tällöin rakennetaan koritehtaalla etu- ja perävaunun väliin teräskehikko, jonka mitoituksella säädellään auton kokonaispituus. Välikehikon suunnittelussa on pyritty maksimaalisiin tavaratiloihin.
Myös tavaratilojen luukut tehdään mahdollisimman suuriksi, jotta kookkaatkin esineet voidaan ottaa kuljetettavaksi. Lattian pituussuuntaiset eteenpäin kaltevat palkit hitsataan paikoilleen. Kaltevuudella on parannettu matkustajien näkyvyyttä liikkumista käytävällä. Korin sivut, katto sekä etu- ja takapää valmistetaan ohjaimissa. Raaka-aineena käytetään teräslevyä, jonka muotoilu tapahtuu 500 tonnin puristimessa. Valmiit rakenneosat yhdistetään toisiinsa ja liitetään alustaan hitsaamalla. Tässä vaiheessa asennetaan lämmitysjärjestelmän putkisto paikoilleen. Putket lämpöeristetään ennen asentamista. Korirakenteiden ja alustan ruosteisto suoritetaan huolellisesti koteloiden sisäpintojakaan unohtamatta. Niinpä kutterilla annetaankin ruostumattomuudesta 10 vuoden takuu. Kutterkorin rakenteet voidaan myös valmistaa ruostumattomasta teräksestä. Ennen ulkopellitystä suoritetaan sivujen lämpöeristys. Lämpölaajenemisen estämiseksi lämmitetään sivupellit ennen kiinnitystä. Kutterkorin ulkopinnat ovat pääasiassa ruostumatonta materiaalia. Pitkän käyttöiän saavuttamiseksi ovat sivupellit ruostumatonta terästä, luukut ja katto alumiinia sekä etu- ja takapään alapinnat lasikuitumuovia. Ennen auton siirtymistä maalaamoon asennetaan koreihin lämmityskennot, jotka saavat lämpönsä moottorin jäähdytysvedestä. Kutterilla on 2 auton maalaamo. Ulkopinnat ruiskutetaan kemiallisesti kovettuvalla akryylivärillä. Kuivumista nopeutetaan nostamalla maalaamon lämpötilaa 80 asteeseen. Vaikka autot maalataankin nykyisin useilla eri värisävyillä ja käyttämällä runsasta kuviointia, ei maalaus muodosta tuotantokulussa pullon kaulaa. Kun auto on maalattu, alkaa varustelu. Tuulilasi, samoin kuin muutkin lasit, kiinnitetään paikoilleen. Sillä välin, kun autoa on rakennettu eri tuotantoasemilla, on metalliosasto ja verhoamo valmistanut siihen tulevat istuimet. Verhoilu vaatii hyvää ammattitaitoa ja tarkkaa ainevalintaa. Tuloksena tästä ovat matkustajien piirissä hyviksi tunnetut ja mukavat kutteristuimet. Runsaasta verhoiluainevalikoimasta voi asiakas valita mieleisensä värit ja kuosit. Kattokanavapuhalluksella varustetut tavarahyllyt valmiina siirrettäväksi autoon. Hyllyjen alapinnassa on matkustajien ulottuvilla lukuvalokatkaisijat sekä säädettävät ilmasuuttimet. Kutterkorissa on runsaasti nykyaikaista elektroniikkaa. Tässä auton releistöä ja kytkin sarjoja, joihin helposti pääsee käsiksi irroittamalla kuljettajan vieressä olevan laitekaapin kannen. Päävalojen suojaksi on asennettu iskun kestävät omilla pyyhkiöillä ja pesijöillä varustetut lasilevyt. Kuljettajan sivupaneeliin on sijoitettu koritoimintojen hallintalaitteet. Minkäs tyyppisiä koria tehdään? Kutterin tuotannossa on tällä hetkellä 3 eri korityyppiä. Tässä näemme matalan, lähiliikenteeseen soveltuvan Kutter 9 korin. Turisti- ja paikallisliikenteeseen olemme kehittäneet keskikorkean mallin, Kutter Continentalin, joka tarjoaa matkustajalle runsaasti mukavuutta. Tavaratiloja on autossa 10 kuutiometriä. Clipper, Kutterin lippulaiva, on loistukas korimalli,
joka on tarkoitettu erikoisesti turistiliikenteeseen. Sen ulkonäköä korostavat tummennetut, liimatut sivulasit. Tehtaamme historia on yhtä pitkä kuin maamme linja-autoliikenteen historia. Koreja valmistettiin aluksi vain kotimaan tarpeisiin, mutta nykyisin on meillä myöskin vientiä. Pääasiallinen vientimaamme on Ruotsi, mutta olemme myös valmistaneet Koreja Islantiin, Norjaan ja Irakkiin. Te tulitte vastaanottamaan uutta bussia ja ilmeisesti olette suoraan linjalle menossa, kun on sellaiset varusteet mukana. No joo, sinne pitäisi lähteä ja auto pitäisi saada. Katsotaanko nyt sitten vähän, että onko tämä auto sellainen, että mitä se pitää olla. Sillä välin, kun kutterkorin valmistusta on seurattu tehtaalla, on noudettava autokin saapunut koeajolta. Vielä viimeiset ohjeet ennen auton luovutusta ja sitten vain maantielle. Tässä esitellään hallintalaitteiden käyttöä. Tarkemmat ohjeet ajohenkilöstölle on kutter äänikasetissa, jolla on myöskin ohjeita matkustajalle. Matkustajien mukavuus ja viihtyvyys on kutterkorin suunnittelussa ensimmäisellä sijalla. Ja sitten täällä on nämä mukavuudestaan tunnetut kutteristuimet. Ja kanavoitu ilmastointi ja lukuvalot. Auto emäntää, eikä hänen työtäänkään ole suunnittelussa unohdettu. Täällähän on minullekin ihan oma kaappi. Ja tämä uusi lattia, missä ei ole kompastumisvaaraa. Ensin poiketaan linja-autoaseman tavaraterminaaliin ottamaan rahtitavaraa. Luukut vain auki ja lastaus voi alkaa. Ne on mitoitettu niin, että suuretkin esineet mahtuvat sisään. Tavaraa on helppo siirrellä sileällä lattialla. Koska tavaratilassa on ylipaine ja luukuissa pitävät tiivisteet, ei pölyyntymisestä ole pelkoa. Lämmityksen ansiosta ei talvellakaan ole jäätymisen vaaraa. Rahtitavara on lastattu ja nyt on matkustajien vuoro. Ensin sijoitetaan matkatavarat tavarasäilöön ja sitten noustaan autoon. Sitten vain ovi kiinni, lisäaskelma sisään ja mukava kuttermatka voi alkaa. Kutterkorissa on hyvä näkyvyys kallistetun lattian ja suurten ruutujen ansiosta. Tehokkaan lämmityksen, eristyslasien ja tuuletuksen ansiosta pysyvät ne kirkkaina säällä kuin säällä. Enää ei päde sääntö, etupenkki maksoi mitä maksoi, vaan matkustajat valitsevat kaikessa rauhassa mukavan kuttertuolin, oli se sitten edessä tai takana.